early 20th century Finland, industrialization has spread from the coast to inner regions of the country. Southern Häme still relies heavily on traditional forestry and agriculture. Kun valtiovalta ryhtyy rakentamaan teollista ja liikenteellistä infrastruktuuria, Riihimäen rata, Riihimäki-Pietarin rata ja niin edelleen, ne vetivät myös sisämaat ja Hämeen ja varsinkin Päijät-Hämeen mukaan tähän kehitykseen, että varsinkin sitten Lahden seudulle alkoi syntyä sahateollisuutta. Kärkölä oli tuohon aikaan tuollainen, mahtoiko olla 4000 asukasta, jossa metsänhoito on ollut kuitenkin aika tärkeä tekijä sen vuoksi, että siellä on kohtalaisen hyvät metsävarat. Wrestling taught Kalle Koskinen, the youngest of a family of seven, entrepreneurship and self-confidence. Isoisäni Kalle Koskinen oli hyvin aktiivinen liikemies jo nuorella iällä, alle 20-vuotiaana hän oli ehtinyt tehdä jo monta asiaa, että hänellä oli kodinkoneliike Lahdessa, mikä möi polkupyöristä separaattoreihin kaikenlaisia koneita. Ja hän jonain vuonna möi separaattoreita eniten Suomessa ja se aiheutti suurta ihmetystä sitten tämän konevalmistajan taholta, kun hänet kutsuttiin päivälliselle ja päivälliselle ilmestyikin 16-vuotias nuorukainen. Active Kalle and his brother Antti are involved in setting up a timber processing cooperative in the village of Lappila in Kärkölä. Elikkä tilanne oli se, että Lappilan osuuskunnan periaatehan oli se, että se, joka maksoi osuuskuntamaksun, oli etuoikeutettu saamaan töitä. Ja tällä perusteella ne parikymmentä miestä aloitti sen osuuskunnan perustamisen. Mukaan lähti Kalle Koskinen. Ja sitten systeemi kehittyi sillä tavalla, että 1.5.1909 tämä osuuskunta pystyi aloittamaan sahaustoimintaa ja se siitä Koskisen Oy laskee ikään kuin toimintansa alkaneen. The Lappila cooperative quickly stumbles on the harsh realities of the business world and is on the brink of bankruptcy. Se raadollisesti osoitti, että ei se osuuskuntamalli ihan toiminut, kun jotkut ryyppäsi ja jäi pois töistä ja jotkut kantoi vastuun. Tämä osuuskuntamuoto nimenomaan tämmöisen työläisten osuuskuntana ei osoittautunut pitkäaikaiseksi. Mutta hän sitten toisen kaverin kanssa hän sitten vuokrasivat sen osuuskunnan jo rakennetun sahan ja jatkoivat sitten osakeyhtiöpohjalla. In January 1918, the Russian Revolution inspires the leaders of the Finnish Red Guard to rebel against the right-wing government in Finland. The newly independent country is divided into two. Kyllä Kärkölä jakautui selkeästi valkoista ja punaista alueeseen sillä tavalla, että täällä on hyvin pitkä perinne maanviljelyksellä. Ja sitten seuraa se, että niinku useimmat heistä oli sitten valkoisia, sehän on ihan päivänselvää. Ja vastaavasti Lappilan suunnalla oli enemmän tämä työväenaito voimassa. Twenty-six-year-old Kalle Koskinen is recruited into the Red Guard in Lappila. Hän oli vähän niin kuin pakotettuna nimismieheksi Kärkölässä ja siinä tehtävässä hän ilmeisesti tarinoiden mukaan sekä pelasti valkoisia isäntiä, mutta myöskin sitten takavarikoi viljaa isoilta taloilta ja jako sitten taloille, joilla ei ollut ruokaa. Näitä oli peräti, että noin 40 näitä Kärkölän isäntämiehiä. Näitä piti viedä lusiin Heinolaan ammuttavaksi. Kalle Koskinen henkilökohtaisesti esti tämän homman. Kalle Koskinen serves as a prosecutor of the Revolutionary Court for 2 weeks and then resigns from the Red Guard. The war ends and German troops arrive in Kärkölä. Kalle Koskinen is arrested and sentenced to a penitentiary for 10 years. Hän sitten sodan lopussa joutui vankileirille ja
sieltä vain nämä valkoisen puolella olleet Kärkölän isännät hänet hakivat pois, että hän ei sinne, heidän mielestään ainakaan sinne vankileirille kuulunut. When the uproar ends, almost all the sawmill employees are in prison camps. The shareholders still in Kärkölä decide to sell the sawmill to Helsingin Puu, a company based in the capital. Kalle ends up working for his former company when he returns home from prison. The 1920s becomes a period of growth in the Young Republic. The Lappila sawmill grows together with Finnish forestry exports. Suomalainen sahateollisuus nousi Euroopan suurimmaksi viejäksi ohi vanhan Venäjän, joka Neuvosto-Venäjä oli nyt kokonaan pelistä ulkona. Ja toisaalta toinen suuri tekijä Ruotsi täpärästi sitten menetti ykkössijansa Suomelle. Kalle Koskinen, chief forester at the Lappila sawmill, is still successful in wrestling. He wins the Finnish heavyweight championship. Kalle meets Alina Rantala, a local cattle farmer. And they get married. Alina oli ilmeisen voimakas ihminen hänki ja hänen päätyönsä oli karjatilan pitäminen siinä Lappilassa ja hänellä oli hyvin hieno karja olikin ja palkittu karja monella tavalla. Kalle and Alina have four children. Kalevi, Antero, Sirkka and Liisa-Helena. On October 29th, Black Tuesday, the bottom dropped out and the market crashed. The crash of the New York stock market launches a worldwide recession, which cuts timber prices and demand on saw goods even in Finland. Lama iski nimenomaan syvästi sahateollisuuteen. Se, ja ehkä keskeisin syy oli se, että sahojen asemaa rasitti jo 20-luvun loppupuolella nyt Neuvostoliiton paluumarkkina tai Suomen rinnalle suureksi peluriksi lännen sahatavaramarkkinoilla halvemmin hinnoin. Many newly established sawmills go bankrupt. Also in Lappila the sawmill shuts down. Kalle Koskinen borrows money from his friends and starts the Core Koskisen Timber Company together with two partners. Hän oli hyvin kauppamies luonteeltaan nuoresta, hyvin nuorena jo, että ilmeisesti oli hyvät puhelahjat myöskin, että pystyi vakuuttamaan sijoittajat ja ihmiset siihen, että homma toimii ja aina pystyi pitämään sanansa, niin se on tietysti vaikuttanut siihen, että sitä rahoitusta on löytynyt eri suunnilta, myöhemmin tietysti rahoituslaitoksiltakin. During the 1930s recession, the sawmill patron Koskinen acquires several competing sawmills that had gone bankrupt and gains the nickname Circumstance Koskinen. Yksi tämmöinen Kalle Koskisen ihan tärkeimpiä päätöksiä oli se, että 35 siirrettiin toiminta Järvelään, eli sinne ryhdyttiin rakentamaan uutta sahaa. Sen jälkeen voi sanoa näin, että kun aikaisemmin Kalle Koskinen oli laajentunut yritysostojen kautta, niin nyt oltiin sitouduttu sitten enempi tuon Järvelän kehittämiseen ja sen laajentamiseen. Ja siitä alkoi tavallaan uusi vaihe Koskisen toiminnassa. Koskisella oli käytössä 30-luvun lopulla muistaakseni kuusi omaa sahaa, Järvelä, Marttila, Liaso, Hilosen salmi ja Suopää ja Matkosahat. 30-luvun loppupuolta kohti markkinat parani sekä kotimaassa että syntyi jo vientimarkkinoitakin, niin ne päätökset tavallaan vastoin sitä yleistä taloustilannetta osoittautui ihan oikeiksi ratkaisuiksi. Kalle Koskinen has a reputation of a strict businessman, but he is also valued for his social skills. Rahan edessä oli sellainen 10 metriä pitkä
paksu tukki. Sinne saa miehet kerääntyä sille tukille aina ja puolta tuntia ennen töiden alkua. Puhun kaikkea tarinoita Kalle Koskisen kanssa. Porukka pyysi palkankorotusta siinä tukin päällä, niin hän sanoi, että no, ilman muuta hän maksaa palkankorotuksen. Että 2 viikkoa saatte palkkaa, mutta sitten hänellä rahat loppui. Se palkankorotusvaatimus sitten unohtui siihen. Talvisodan myötä tietysti sahaus tippuu. Joillakin sahoilla lopetettiin kokonaan sahaus. The Järvelä sawmill suffers from continuous air raids targeted at the railroad through Kärkölä. Ne pommitti kaikkia näitä Lahden ja Riihimäen välisiä rautatieasemia melkein samana päivänä. Nehän puhuivat, että tässä olisi 80 pommikonetta ollut. When a bomb hits the boiler room of the Koskinen sawmill, the owner decides to protect his property by arranging his own air defense. Se oli Bofors 44 tykki. Niillä oli niin hieno ajatus Koskiselle, että paten sen tykin tänne Lappilaan yhden mäen päälle ja rupeaa ampua sit ohjakolla kävijä venäläisiä pommikoneet. Se ei ehtinyt koskaan sotaa. Se tykki oli jo maksettu etukäteen ja tavallaan se oli sitten tietysti osallistumista maanpuolustustyöhön myöskin. Ja hän joskus sanoi, että kun hänellä ei ole sen ikäistä poikaa, joka voisi olla siellä rintamalla, niin se on niin kuin hänen tapansa auttaa Suomea tilanteessaan. At the end of the war, every fifth man enlisted from Koskisen sawmills has been killed on the front. In the late 40s, the highly regulated timber trade began to pick up after the war. The first post-war batch of saw goods from Koskisen is shipped to England. Ihan klassinen tapaus oli se, että sotien jälkeen lähti tämä sahaustoiminta uudelleen voimakkaasti liikkeelle, myöskin vienti. Koskisen Oy:hän toisen maailmansodan jälkeen on pystynyt kehittämään vientiään aika hyvin. In June 1950, the Korean War breaks out. Fear of another world war raises the global prices of sawn goods. Korean suhdanne on esimerkiksi sellainen, joka näkyy Koskisen toiminnassa aivan erinomaisesti. Eli sieltä lähti puutavaraa maailmalle siinä vaiheessa, kun tarvittiin rakennusmateriaalia ympäri maailmaa. Kaikkialla maailmassa ikään kuin varastoja täydennettiin ja siis vienti ylsi ennätyslukuihin. Hinnat olivat, voi sanoa, lähes taivaassa. Siis tuotot oli todella suuria. Puutavarafirmat tienasi vähän aikaa hyvin, mutta sitten kävi samalla lailla, että hinta laski yhtä nopeasti, kun ei sitä maailmasta tullutkaan. In 1951, the company's name is changed from K. Koskisen Puutavaraliike to Koskisen Saha Oy. The founder of the company serves as both managing director and chairman. Tämmöisellä paikkakunnalla, jossa oli vain yksi
suuri tehdas ja koko yhteisö eli ikään kuin tehtaan valossa ja varjossa, niin tämän vahvan yritysjohtajan, oli se sitten palkkajohtaja tai varsinkin jos oli myös omistajajohtaja, niin hänen vaikutuksensa oli tavattoman suuri. Kalle Koskinen's firstborn son Kalevi enters a prestigious high school in Helsinki. He dreams of becoming an artist. Hän opiskeli aikanaan Norssissa Ratakadulla, kävi oppikoulunsa. Pääsi sinne toiseksi parhaana 100 pyrkijän joukosta ja oli osoittautui aika mainioksi oppilaaksi siellä. Ja siihen aikaan Kalevi Koskinen haaveili taideopinnoista. Ja hänellä oli myöskin, hän oli muutama hyvä taideopettaja, minkä lisäksi hänellä oli yliopiston piirustuskursseilla erivapaus osallistua. Mutta, ja hän ihan vakavasti pohdiskeli sitä, että hän lähtisi taideopintoihin mukaan. Mutta isä Kalle sitten kitki nämä ajatukset ja kotkutukset pois hänen päästään, joka on sillä tavalla hyvä asia, että sen sijaan, että hänestä olisi tullut kilpailija niin kuin meidän nykyisille suomalaisille taiteilijoille, hänestä tulikin heidän mesenaattinsa. Following his father's wishes, Kalevi Koskinen ends up in the Faculty of Agriculture and Forestry at the University of Helsinki. In the student circles of Helsinki, Kalevi meets his future wife, Eini-Maija Vatén. Me tavattiin ylioppilastanssissa Ostrobotnialla. Vuosi oli 52, oli se olympiavuosi. Sitten me mentiin 54 kiloihin ja samana vuonna naimisiin. Kalevi Koskinen completes his master's degree in forestry and the young couple moves to Kärkölä. Kalevi and Eini-Maija Koskinen's first daughter Anne-Marit is born. No, ensimmäinen tuli 55 ja sitten tuli tämä poika Kari niin 58 ja Markku 62 ja Eeva 67. Joo. Ja kaikki kävivät tätä Kärkölän yhteiskoulua. Kalevi joins his father's firm as a sales manager. As a first mission, he begins to reorganize exports. Noin puolet Suomen sahatavaran viennistä parhaimmillaan meni nimenomaan Englantiin. Suomalaisilla sahanomistajilla oli myyntiagenttinsa, agenttiverkostonsa vientimarkkinoilla. Usein oli tämmöisiä suuria kauppahuoneita tai tuontiliikkeitä. Ja kotimainen agentti, jonka kautta oli tapahtunut vientimyynnit esimerkiksi Englantiin, oli velottanut agentin palkkiot 2 kertaan ovelalla tempulla suorastaan. Sitten tämä suhde myöskin päättyi siihen agenttiin ja suorat vientimyynnit esimerkiksi Englantiin alkoivat. Despite high age and poor health, Kalle still makes all the decisions in the family business. But the young and energetic sales manager Kalevi has many new ideas. Yhtenä päivänä, lauantaipäivänä hän tuli sanomaan silloiselle sahojen isännöitsijälle Mauno Nerolle, että mitähän jos rakennettaisi Järvelään uusi saha. Ja Nero sanoi, että no rakennetaan vaan, että koska saletaan, jonka Kalevi vastasi, että maanantaina. Tähän itse teki hyvin nopeasti päätöksiä. Tosiaan itse sanoi, että ne voi mennä väärinkin, mutta ne piti nopeasti tehdä. Silloin Kalle Koskinen oli vielä hallituksen puheenjohtaja, niin hän ei tiennyt tästä päätöksestä mitään. Ja kun hän tuli maanantaina käymään sinne keppinsä kanssa, niin siellä oli jo purku päällä. Että sitä sahaa jo oli oikeasti alettiin sitten purkaa ja uutta laittaa tilalle. Cooperation between father and son is not always smooth. Mä muistan, kun Kalle Koskinen, se istui Kalevi Koskisen huoneen nurkassa ja luki lehteä.
ja kuuntelee, mitä puhutaan. Hän oli niin kuin samassa huoneessa niin kuin mun isän kanssa, että se oli mun isälle varmaan vähän rankkaa, kun oma isä oli niin kuin vastapäätä koko ajan istui ja seurasi, mitä poika tekee. Siinä kyllä oli sitten kova ottelu, että mä muistan kyllä, Kalevi selitti, oli jossakin vaiheessa, että hän taitaa lähteä Englantiin tästä hommiin koko ajan. Mä sanoin, että älä mihinkään lähde, että jää tänne vaan. No sitten hän nyt tuli toimitusjohtaja. As a newly elected second generation company head, Kalevi Koskinen buys out the descendants of his father's business partners. Tämä muodostui sitten puhtaaksi perheyhtiöksi ja se oli kyllä yksi voima, että tuommoisessa sanotaan päätöksenteossa ja muussa, niin se nopeutti ja helpotti sitä, ettei mitään pitkiä miettimisiä ja kokouksia tarvittu, kun yksi mies, yksi ääni. Thanks to its vast birch resources, Finland becomes a leading plywood producer in the world. Kalevi Koskinen decides to build a plywood mill to Järvelä. Se oli hieno juttu, että oli tämä Koskisen vaneritehdas. Sitä ennen ei ollut kamalasti mitään työllistäjiä. Again, the Koskinen family manages to take advantage of the economic cycle. Vuonna 1967 syksyllä tuli oikein reipas markan devalvointi ja siinä mielessä ajoitus meni ihan nappiin. The company grows and becomes more prosperous. Kalevi Koskinen decides to continue investments in the favorable situation. The company is among the first in Finland to begin the production of chipboard from sawdust, a sawmill byproduct. Kalevi Koskinen, who once dreamed of his own career in arts, becomes a passionate art mecenate. Meillä alkoi loppua seinätila, että se näkyi sillä lailla, että kun isä teki ulkomaanmatkoja, niin monesti siellä oli joku taulu tai joku taide sinne mukana. Hän tunsi suomalaisia taiteilijoita erittäin hyvin. Hän kävi taidenäyttelyssä ja osti tauluja. Ja Laila Pullinen oli mieheni, piti häntä hyvin suuressa arvossa. Hän oli suurimman mesenaatti. Hän ei niin kuin hyljännyt taiteilijansa, vaan koko ajan jaksoi seurata mukana. In the mid-1970s, the old man and founder, Kalle, dies exhausted by a long illness. Kalevi is now entirely in charge of the family business. But life as a timber patron is not always easy. Kuivassa sahassahan se leviää räjähdysmäisesti noin. Että siinä ei ollut muuta tehtävissä kuin varjilla ympäristöä palokunnilla, niin yksiköitä tuli vähän sieltä sun täältä sitten. Mä olin silloin ala-asteella ja sitten kun ne lieskat näkyi sinne ala-asteelle, niin ensimmäiseksi niin eihän sitä pikkutyttö mieti, että mitä niille tehdaslaitokselle käy, vaan sitä miettii, että miten isälle käy. Ei se palo kestä varmaan tunni. Se oli maatasolla. The sawmill, devastated by the fire, is rebuilt. The company name is also changed to Koskisen. The late 70s are peak years for Finnish sawmills, and the new Koskisen sawmill soon works in three shifts. The company also invests in modernizing its other production facilities. When the stakes get higher, the huge investments also entail risks. The owner's entire family fortune is at stake. Minun käsittääkseni Koskinen oli semmoisessa laajennusvaiheessa tuossa 80-luvun taitteessa,
vähän aikaisemmin, jossa niin kuin pantiin koko perheen omaisuus likoon, kaikki. Monta kertaa oli niin, että mieheni koko omaisuus oli panttina. Minähän ostin tämän talon itselleni joskus 70-luvulla kanssa. Se pantiin minun nimeen sen takia, että jos kaikki menisi, niin sitten ei menisi ainakaan tämä koti. Et nyt joko onnistutaan tai sitten mennään konkurssiin. Ja he onnistuivat. By the early 1980s, Koskisen has grown into the biggest employer in Kärkölä, with almost 400 employees. The small size of the community sets a challenge for further expansion of the mill. Koskisen ongelma on tavallaan se, että Kärkölän kuntana oikeastaan liian pieni. Kärkölän väestöpohja ei aina riitä, mutta tässä on se hauska puoli se taas sitten, että Koskinen omalta osaltaan on vaikuttanut siihen, että Kärkölän työllisyysaste, työpaikkojen omavaraisuusaste on yli 100%. Eli Kärkölässä on enemmän työpaikkoja kuin tarvittavaa työvoimaa. Koskisen now begins to raise the profile of the company and the entire timber sector by launching a vocational training program for its staff. Kyllä saatiin eri keinoin väkeä taloon, mutta ne ei tahtonut pysyä. Ja se johtui taas juuri tästä, että tätä ei uskottu eikä mielletty niin kuin ammattityöksi. Lähdimme kouluttamaan ammattilaisiksi, moniosaiksi henkilöstöä. Ja sitä kautta on luotu tämmöinen ammattityön kulttuuri. Se on ihan hauskaa se opiskelu. Helppo opiskella, ammattikoulun veronen opiskelu, pari vuotta kestää. Itsekin tein tämän homman 54-vuotiaana, tein ammattitutkinnon Koskisella. Tänäpänä tilanne on se, että meille pyritään töihin, ei meille jouduta. Kun aikaisemmin oli toisin päin, että koulussa sanottiin, että teille tulee läksä, niin joudut Koskiselle. Nyt sanotaan niin, että teille tulee läksä, niin et pääse Koskiselle. The third generation enters the family business when Kari Koskinen graduates from the Helsinki School of Economics and begins to run the plywood mill. No mulle ei ollut mitenkään itsestään selvää, että mä tänne niin kuin tulisin. Mutta sitten mä kävin tuolla vientimarkkinoilla silloisen vaneritehtaan vetäjän kanssa. Ja mä kyllä kovasti kiinnostuin siitä, että... Ja sit kävi niin, että hänet oli valittu Raumarepalan silloisen vaneriteollisuuden johtajaksi ja sitten täytyi hyvin nopeasti toimia. Isä sanoi mulle sitten, että tämä mun edeltäjä on suositellut, että mä tulisin ottaa sen homman haltuun ja antoi mulle viikonlopun aikaa ja sitten maanantaina mä sanoin, että no kokeillaan nyt sitten. Career choice is easy for Kari Koskinen's younger brother Markku. Kyllä mä oikeastaan ajattelin sen tosiaan jo kansakoulussa, että tuolla firmassa tuun töitä tekemään ja oikeastaan kaikki valinnat, se oli aika helppoja sen jälkeen. The youngest Eva has studied hotel management in Switzerland. She returns to Finland, but is soon off to Gothenburg, Sweden. Piti perustaa myyntikonttori Skandinaviaan ja sinne sitten lähdettiin ja se oli ihan extempore. Se oli mulle vieras ala ja hyvin miesvaltainen ala. Sitten tulee tämmöinen suomalainen tyttö murtaen, puhuu ruotsia ja alkaa myydä teknisesti aika vaikeita tuotteita. Mä luulen, että aika moni luuli perheestäkin, että me ollaan siellä ehkä vuosi, kaksi. No se meni melkein 15 vuotta. In the 1980s, the company meets an unexpected challenge. Kärkölän kloorifenooli onnettomuuden aiheuttajaksi on varmistunut paikallinen Koskisen saha. Todettiin, että vuonna 1976, kun saha paloi, niin siellä sahassa oli varastossa tätä KY-viitosta, mikä oli tämä kauppanimike tälle sinistymissuoja-aineelle, niin useita tonneja. Ja että se sitten todennäköisesti sen sahan palon yhteydessä, sammutusveden yhteydessä liukeni ja meni sitten maaperään ja edelleen pohjavesiin siinä.
Klorifenolin on arveltu päässeen juomaveteen läheiseltä sahalta. Sahalla aikaisemmin sinistymisen estoaineena käytetty klorifenoli on saastuttanut osan Kärkölän pohjavesistä. Koko hommasta on tulossa miljoonien lasku. Kuka kaiken maksaa? Kalevi Koskinen lupautui vapaaehtoisesti niin kuin suorittaa puhdistustöitä useilla miljoonilla markoilla, jos tämä niin kuin mediamyllytys loppuu, että viranomaiset niin kuin sopisivat tästä asiasta. Mutta siihenhän ympäristöviranomaiset ei suostunut. Tämä ympäristöviranomaisorganisaatio oli hyvin tuore 80-luvun lopussa ja sen piti saada sulkia hattuun. Täytyy muistaa, että tämä klorifenolihan oli semmoinen puunsuoja-aine, jota kaikki sahat suurin piirtein käyttivät tätä sinistymistä vastaan. Kun olisi pitänyt selvitellä sitä, että mitä on tapahtunut, missä ja minkä takia, niin lähdettiin tälle tämmöiselle syyttely- ja tuomiojulistamislinjalle. Ja kyllä siinä sitten tietysti niin siinä tapahtui ylilyöntejä. Voi sanoa, että todella raskaasti. Johto joutuu syytteeseen vesien saastuttamisesta klorifenoliturmassa. Kärkyläläisen Koskisen sahan ympärillä ja kuuleen Koskisen sahan. Tähällisestä ympäristöriikasta. Me ei kyllä sitä julkisuutta oikein hyvin hallittu, eikä mun isäkään, koska ei me oltu niinku oikein totuttu siihen. Ja osattu hallita sitä, että me ollaan yhtäkkiä joka mediassa. Ja mun isä ehkä teki suuren virheen, kun hän niinku suoraan televisiossa haukku silloisen ympäristöministerin suorapuheen niin kuin on. He ovat ministeri Wärnundin johdolla antaneet asiassa osa totuuksia. Toimittajien on ollut vaikea hakea totuutta asiassa tällaisessa tiedotusympäristössä. Käytännössähän siinä alkoi sitten vuosia kestänyt oikeustaistelu, mikä itse asiassa käytännössä jatkuu vieläkin. Tämä oikeudenkäynti siihen liittyvinä kaikki ne lieveilmiöinä, hän aiheutti tosiaankin sen, että kunnan ja Koskisen Oy:n puhevälit oli oikeastaan sieltä 80-luvun lopulta sinne 90-luvun lopulle niin huonot taikka olemattomat. Hän sitten muutti firman kirjat Helsinkiin, ettei firma maksaisi veroja Kärkylään, ja sitten hän muutti itse myöskin pois Kärkylästä. Tehtaalla työntekijät ja tässä yhteisössä niin pääasiallisesti ihmiset oli täysin niin kuin meidän puolella. Kyllä sen jokainen voi ymmärtää, että tuommoinen ura, minkä hän teki, valtaisa työ ja valtaisa työllistäminen pienessä kunnassa, niin kyllä tämä oli niin kuin hänelle sellainen palaute, että se vei vähän niin kuin pohjan koko elämän työltä. Kärkölän ongelma oli se hyvin ongelmallinen pohjavesirakenne, mikä siellä oli. Eli meillä saattaisi olla 200-300 Kärkölää, jos nämä pohjavesiolosuhteet olisi samanlaiset. Et siinä mielessä kärköläläisillä on ollut tämän päästön lisäksi aika suuri niin kuin osuus huonoa tuuria, että se heille on jollakin tavalla osunut. In the late 1980s, construction is rampant in Finland and the company grows steadily. Kasvuluvun voimakkaaseen talouden kasvuun liittyy todella vahva idänkauppa. Ja Neuvostoliiton sisäinen kehitys ajautui 80-luvun loppupuolella vuosi vuodelta yhä voi sanoa sekavampaan suuntaan. Ja niin, että kun oltiin 90-luvun taitteessa, niin voin sanoa, että Neuvostoliittomarkkinan alko hiipua ja 91 se katosi kokonaan kuvasta. Tämä oli yksi ehkä keskeisimpiä syitä niihin vaikeuksiin, joita me 90-luvun alkuvuosina koettiin.
syvä lama Suomessa, niin sehän merkitsi tietysti puutuoteteollisuudessa hyvin voimakasta suoneniskua. Esimerkiksi taloteollisuus meni lähes kokonaan alas. Sahateollisuuden tuotannot putosi romahdusmaisesti hyvin nopeasti ja niin edespäin. Koskisen Oy toimi vähän eri tavalla. Siellä ei juurikaan väkeä irtisanottu silloin eikä lomautettu, vaan käytettiin hyvin voimakkaasti koulutuspanosta, joka oli aloitettu silloin muutaman vuotta aikaisemmin. Siis minun käsittääkseni tämä lamasta nousu tapahtui sillä tavalla, että Kalevi Koskisen ansiosta oli investoitu lamankin aikana oikein. Eli heti kun lama päättyi, niin Koskisella pyörit jo pyörivät siinä vaiheessa, kun muut vielä yskähdellen yritettivät käynnistää omaa konettaan. The timber industry is traditionally very accident prone. Koskisen now wants to pay special attention to occupational safety. 60-luvulla veri lensi päivittäin tai viikoittain ainakin, voi sanoa. Aina sattui jotain tosi vakavaa. Nyt ne on vain jotakin sitten pienempiä, menee liimaan silmään tai tikkujohki tai jotain. Hyvän työnantajan palkinnon sai Kärkölässä toimiva saha-alan yritys Koskisen Oy, joka kasvatti viime vuonna reippaasti liikevaihtoaan ja henkilöstöään. Se varmasti tuli juuri tämän oppisopimuskoulutuksen ansiosta hyvinkin paljon ja siitä, että lomautuksen tilalta niin kun suoritettiin henkilöstön koulutusta, että pidettiin väestä huolta. Ja se on minusta ehkä näistä tunnustuksista niin kuin kaikista mieluisin, mitä olen ollut vastaanottamassa. Despite a severe recession in the 1990s Finland, Koskisen invests in developing production. The Järvelä chipboard production line is modernized to double its capacity. Koskisen understands that to survive international competition, the company must move increasingly from traditional sawmill operations to producing modern, highly processed special products. Et vaikka me nyt tehtäisiin maailman parasta kakkosnelosta, niin sille me ei välttämättä saada sen arvosta hintaa, mutta jos me tuotetaan maailman parhaita puutaloja, niin sille löytyy yleensä maksajia. Kalevi Koskinen expands the business by acquiring Herrala Houses, one of the oldest suppliers of prefabricated houses in Finland, and systematically begins to turn the company into a market leader in prefabricated homes. The same year the company acquires Vilkan, located in central Finland, a manufacturer of high-quality furniture, veneer and sawn birch. Vilkan Oy, sillä on hirveän pitkät asiassuhteet ollut siis Korhoseen, joka sitten toimittaa edelleen, tekee nämä aihiot sitten Artekin valmistukseen ja Aallon huonekaluihin. Se, joka tietysti laatuvaatimukset on, lähtee tietysti sitä itse puusta, että sehän on se joka on se tärkein, että saadaan ensiluokkaista tässä tapauksessa koivua. Mun tietääkseni jopa ne käyvät metsässä merkkaamassa, että tuo koivu on meille sopiva ja niin poispäin. Aina kun Design Element tekee esimerkiksi rakenteita, jotka vaatii kovaa lujuutta, hyvää kestoa, niin jollain tavalla siellä käytetään aina vaneria mukana. Varsinkin koivuvaneri, koska se on todella tukeva materiaali, kestävä ja se on kaikin puolin niin kuin erittäin mielenkiintoinen materiaali. Hirveän paljon niin kuin näissä kuljetusvälineissä ja rakennusteollisuudessa ne tuotteethan ei aina jää näkyviin, mutta siis tämä nyt on oikein semmoista todella lähellä olevaa high designia. Ja puuhan on mahtava materiaali ja siis ympäristöystävällinen ja lämmin. But the rapidly expanding company runs into the eternal enemy of sawmills when the Kärkölä facilities are again hit by fire. Siellä
oli tuota isot miehet tippa silmässä, kun näki, että työpaikka niin kuin menee. Mutta toisaalta niin kun se tuota tulipalo alkoi siinä 5 aikaa, niin siinä 7 vai 8 aikaa me siellä yhdessä pienessä kopissa pidettiin sellainen tynkäjohtoryhmän palaveri ja sovittiin jo, että mistä päin aloitetaan raivaaminen ja millä lailla aloitetaan uudelleen rakentaminen. The lumberyard is quickly rebuilt, becoming fancier than ever. When Kalevi Koskinen is almost 80, the question of transferring the company to the next generation becomes topical. Se oli isälle tosi rankkaa. Ja tämä nyt ei ole mitenkään erikoista perheyrittäjien kesken. Ja hänhän niin alun perin oli ilmoittanut, että hän on 80-vuotiaaksi. Hänen esikuvansa oli oma isänsä, joka oli 82-vuotiaaksi hallituksen puheenjohtaja. Se ei ollut hänelle helppo paikka, vaikka oli lähes 80 vuotta, niin luopua siitä hallituksen puheenjohtajuudesta. Ja hän muutamankin kerran sanoi, että kyllä hän edelleen aikoo vahtia, ettei me tehdä mitään typeryyksiä siellä. Hän oli tietysti soittanut muutamalle ihmiselle organisaatiosta kysynyt, että miten Eeva veti kokoukseen ja miten Markku veti kokoukseen, ja kun hän oli kuullut, että ne meni ihan hyvin, niin hän oli tietysti siitä ylpeä, mutta sitten toisaalta hän oli haikea, koska hän huomasi, että häntä ei nyt sitten ollutkaan tarvittu siellä, ja hän sanoi sen. Hän sanoi, että kyllä hän nyt ymmärtää, että ei häntä nyt sitten tarvittu. Ja sitten hän lähti siirtämään purjevenettä ja oli saanut purjeveneen kiinni laituriin, niin sitten kannella sairaskohtaukseen kuoli. In 100 years, the cooperative sawmill has grown into a family-owned mechanical forestry group operating in several fields with 1,200 employees. It is time for the third generation to step in and develop the family business further. Meitä on 3 sisarusta hoitamassa ja meillä on monista pääasioista, me ollaan hyvinkin samoilla linjoilla, mutta meillä on onneksi vielä kyky nähdä myöskin vähän eri tavalla asioita ja eri näkökantoja tärkeisiin päätöksiin, että me ei välttämättä nyt mennä suinpäin mihinkään. Kari Koskinen's dream of expanding the company beyond Finland comes true when the Koskisen Birch sawmill in Sheksna, northwestern Russia, begins production. Ajatus meni näin, että ensin perustetaan niin kuin koivusaha, samantapainen kuin meillä on täällä Suomessa. Ja sen jälkeen sitten laajennetaan se sitten niin kuin vaneeritehtaaksi. Nyt se saha on siellä aloittanut toimintansa ja kyllä mä oon ihan luottavainen sen suhteen. In the increasingly global world, the constantly changing economical cycles endanger the future of an entire forestry sector. Meillä on tällainen sisäinen ongelma erityisesti, joka koskee sahateollisuutta ja heijastuu vähän myöskin rakentamiseen ja muuhun, niin on kotimaisen raaka-aineen älyttömän korkea hinta suhteessa sahatavaran markkinahintaan, joka sitten johtaa siihen, että suomalainen sahateollisuus ei pärjää näillä supistuvilla markkinoilla. Kannattavan tuotannon tekeminen alkaa olemaan mahdotonta. Traditional forest industry faces substantial changes. Koska Suomi ei kuitenkaan voi koskaan olla mikään halpatuottajamaa. Ei näissä tuotteissa, kun ei missään muissakaan tuotteissa. Ja sitä kautta tämä tuotekehitys ja uudet tuotteet ja teknologiat, uuden tapaiset palveluratkaisut asiakkaiden tarpeiden tyydyttämiseksi. Ja se on hyvin monenlainen kirjo, ei siihen ole yhtä ainutta totuutta. The core values of the Koskisen family business have not changed much in 100 years.
The faith in forests as a source of Finnish success is still strong in the family's native area, Päijät-Häme. Se, mitä haluaa viestiä tuleville sukupolville, nimenomaan neljännelle, on se, että miten tärkeää on tämmöinen vastuullinen omistajuus ja semmoinen tietynlainen nöyryys. Ja sitten, että me pystyttäisiin tartuttamaan semmoisen Koskiselle ominaisen tekemisen, meiningin, ahkeruuden ja ennen kaikkea sen asenteen, mikä meillä tässä kaikessa tekemisessä on. Yksi varmaan semmoinen erikoisempi menestymisasia on myöskin, että on rohkeus ja uskallus tehdä erilaisia ratkaisuja. Et joskus Faija mullekin sanoi, että jos sulla on joku semmoinen ongelma, että tiedä mitä tekisit, niin tee ainakin sitten eri tavalla kuin mitä muut on tehnyt.